tässä on tuntunut kuin kahtena viikkona kymppirivi. Siis kauden ensimmäiset. Joo, no onhan se kiva. Totta kai sitä vartenhan me tehdään töitä, että me saatais mahdollisimman hyvä lopputulos siitä ulos. Eikä niinkään välttämättä, no totta kai myös pistet on tärkeitä, mutta se, että me ollaan päästy oikeasti tanssimaan ja niin kuin oikeasti tanssimaan, niin se on ollut makeeta. No millainen oppilas Pärmillä on? Hyvin vaativa itseään kohtaan. Vähän oot päästänyt kyllä silleen niin kuin löysää, että niin kuin ei tarvitse heti ekalla mennä oikein. Ahkera. Ja onneksi oma yhtä huonon huumorinta kuin minä, niin saa nauraa tuolla salilla. Okei. Minkälainen tanssiopettaja Anssi on? No Anssi on tosi kärsivällinen. Että mä tartten ihmisen ympärille, joka on kärsivällinen. Joka sietää tämmöistä tyyppiä kuin minä välillä olen, kun tämmöinen urheilija ja vaativa ihminen on. Sittenhän sä oot tosi turvallinen ja hauska ja huumorintajuinen ja meillä ei ole ikinä tylsää. No onko sun urheilutaustasta niin ollut paljon hyötyä tässä? Totta kai on. Se niin kun henkinen puoli totta kai ehkä isoimpana. Sitten kaikki mitä mä oon tuonut voimistelusta ja fitnessmaailmasta tähän, niin totta kai siitä on hyötyä. No onko ollut jotain, mitä sun on pitänyt oppia pois sieltä? On. On tosi paljon. Eli mitä? No semmonen vähän yliryhti ehkä. Ja semmonen rentous on ollut, tai oli hakusessa, se on tuonne ruvennut löytymään sieltä. Just se, että ei olla vaan niinku täällä, vaan koska niinku päästään irtikin. Niin. Se aluksi tuotti, no ei nyt ole, no vähän ongelmiakin. Mä olin liian ryhdikäs. Liian ryhdikäs. Niin. Se on ehkä harvinaista. Se on vähän harvinaisempi hankaluus. No olitko asettanut jonkun tavoitteen, että mihin asti sä haluaisit ainakin päästä? No mulla oli tietyt tanssilajit, mitkä mä halusin käydä läpi. Et ne oli paso doble ja rumba ja nyt mä oon saanut ne. Toki haluaisin vielä päästä tekemään pason Anssin kanssa. Että sehän oli pari vaihtoviikolla Valterin kanssa. Joo. Et ne. Hyvä. Kiitoksia.